Moi, tervetuloa minun kanavalle. Minä olen Katja ja tällä videolla me opiskellaan erilaisia partitiiviverbejä. Partitiiviverbejä on paljon erilaisia ja tässä videossa on sellaisia tärkeitä verbejä, joita sinä voisit käyttää. Ensin tulee aika helpot verbit, joita sinä varmasti osaat jo. Eli verbi auttaa. Minä kirjoitan tässä videossa käännökset englanniksi ja venäjäksi. Jos sinä et ymmärrä englantia tai venäjää, niin ole hyvä ja katso sanakirjasta, mitä tarkoittaa tämä verbi. Auttaa. Minä autan minun ystävää. Lapsi auttaa äitiä. Partitiiviverbi tarkoittaa, että objekti, joka tulee partitiiviverbin jälkeen, on partitiivissa. Eli ystävä, ystävää, äiti, äitiä, lapsi auttaa äitiä. Partitiiviverbi on siis sellainen verbi, joka tulee aina partitiivin kanssa. Odottaa. Minä odotan minun ystävää kaupassa. Opiskelijat odottavat opettajaa luokassa. Ja tässä kuvassa poika odottaa junaa juna-asemalla. Rakastaa. Minä rakastan sinua. Äiti rakastaa hänen lapsiaan. Minä rakastan syksyä, koska syksy on kaunis, on paljon kauniita värejä, on ruska, eli on punainen, oranssi ja keltainen värit syksyllä ja syksyllä ei ole kuumaa eikä liian kylmää, sen takia minä rakastan syksyä. Ja minä myös rakastan kissoja. Pelata. Nyt verbi pelata tarkoittaa, kun pelataan jotakin peliä, eli se voi olla joku urheilupeli tai joku muu peli. Eli nimenomaan peli. Esimerkiksi minä pelaan korttipeliä, pojat pelaavat jalkapalloa tai me pelaamme tietokonepelejä. Silloin sinä käytät verbi pelata, kun haluat sanoa, että sinä harrastat jotakin peliä. On toinen verbi soittaa. Se on partitiiviverbi silloin, kun se tulee jonkun musiikki-instrumentin kanssa. Musiikkisoitin, esimerkiksi piano. Minä soitan pianoa. Soitatko sinä kitaraa? Koulussa minä soitin rumpuja bändissä. Eli verbi soittaa, se tarkoittaa myös, kun sinä soitat puhelimella ja puhut puhelimessa, sinä soitat. Mutta kun sinä sanot, että minä soitan pianoa, niin sitten se tarkoittaa, että sinä harrastat pianon soittoa. Eli jokin musiikki, soitin, instrumentti. Nämä ovat rummut ja koulussa minä kyllä soitin rumpoja bändissä. Minä olin koulussa pienessä tyttöbändissä ja minä soitin rumpoja. Soititko sinä jotakin soitinta, kun olit lapsi? Ja verbi harrastaa on myös partitiiviverbi. Minä harrastan piirtämistä. Me harrastamme uintia. Minun kaveri harrastaa ompelua. Eli tällaiset harrastusverbit, harrastaa, soittaa ja pelata, ovat partitiiviverbejä. No häiritä. Sinä häiritset minua. Jos sinä teet kotona kotitehtäviä ja sinun lapsi
huutaa tai häiritsee sinua, niin sinä voit sanoa, hei, sinä häiritset minua. Naapuri häiritsee meitä, soittaa kovaa musiikkia joka viikonloppu. Ouch! Onko sinulla sellainen naapuri, joka häiritsee sinua? Soittaa jotain kovaa musiikkia tai muuta melua. No etsiä. Joka aamu minä etsin minun avaimia, apua, missä minun avaimet ovat. Ovatko ne laukussa? Ovatko ne taskussa? Missä ne ovat? Minä etsin työpaikkaa, eli myös sinä voit käyttää verbiä etsiä, kun etsit työpaikkaa tai opiskelupaikkaa tai kieliharjoittelupaikkaa. Tai etsi Googlesta lisää tietoa, eli kun sinä käytät Googlea, niin voit sanoa, minä etsin Googlesta lisää informaatiota. Ihailla. Poika ihailee hämähäkkimiestä ja minä taas ihailen aasialaista kulttuuria. Minä ihailen aasialaista kulttuuria sen takia, että se on hyvin mielenkiintoista ja siinä on paljon viisautta. Se on todella kiehtovaa, tuo aasialainen kulttuuri. No vihata ja inhota, molemmat ovat partitiiviverbejä. Ne tarkoittavat melkein samaa, ei ihan, mutta ovat aika lähellä toisiaan. Minä inhoan salmiakkeja. Hyi. Inhoan salmiakkia. Tyttö inhoaa käärmeitä. Kuka se tyttö on? Minä inhoan käärmeitä. Ja minä inhoan myös hämähäkkejä. Koska minä pelkään niitä. Maria vihaa Mattia, koska Matti vihaa kissoja ja koiria. Niin sitä pitää. No pelätä. Elikkä siis pelätä, ei pelata. Ei minä pelaan jalkapalloa, vaan pelätä. Esimerkiksi lapsi pelkää pimeää. Eli se tarkoittaa, että lapsella on paniikki pimeässä. Minä pelkään käärmeitä. Niin jo, just niin. Minä pelkään niitä. Apua. Ne ovat pelottavia. Juhlia. Juhlia. Huomenna me juhlimme minun syntymäpäivää. Jee. Suomalaiset juhlivat juhannusta kesäkuussa. Juhannus on siis sellainen vanha suomalainen kesäjuhla. Me juhlimme uutta vuotta yhdessä. Onnitella. Onnitella tarkoittaa, että jos esimerkiksi jollakin on joku juhla, vaikka syntymäpäivä tai valmistuaiset, niin sitten häntä voi onnitella, eli sanoa onneksi olkoon. Eli onnittelen äitiä, hänellä on syntymäpäivää. Eli minä annan äidille lahjan ja minä laulan paljon onnea vaan. Se tarkoittaa, että minä onnittelen häntä. Ja opettaja onnittelee opiskelijoita, heillä on kurssin viimeinen päivä. Eli kurssin viimeinen päivä on juhla, koska opiskelijat saavat todistukset. Ja opettaja sanoo onneksi olkoon. Sinun kurssi on valmis. No käyttää. Nyt me käytämme paljon tietokonetta ja puhelinta. Ihan joka päivä. En tiskaa, käytän tiskikonetta. Joo. Verbi kuunnella.
Minä kuuntelen orkesterimusiikkia. Opiskelijat kuuntelevat opettajaa. Ja katsella. Katsella niin kuin katsoa. Me katselemme meidän vanhoja valokuvia. Ja minä katselen TV-sarjoja joka päivä. Ja kieltää. Kieltää tarkoittaa, että ei saa tehdä jotakin. Tiedätkö, esimerkiksi tupakointi on kielletty, eli se tarkoittaa ei saa tupakoida, tai bussissa syöminen on kiellettyä, eli ei saa syödä bussissa. Eli se on verbi kieltää, ja se on partitiiviverbi, ja esimerkiksi vanhemmat kieltävät lasta. Mistä asiasta? Syömästä liikaa suklaata. Kun lapset tykkäävät syödä paljon makeisia tai suklaata, niin se ei ole hyvä hampaille, niin vanhemmat kieltävät lasta. Eli he sanovat lapselle, että ei saa syödä liian paljon suklaata tai karkkeja. Saa syödä, mutta tosi vähän. Eli vanhemmat kieltävät lasta. Kaivata. Minä kaipaan minun äitiä, koska hän on kotimaassa ja minä olen Suomessa. Eli se tarkoittaa, että sinä olet niin kuin surullinen. Sinä ajattelet sinun äitiä. Esimerkiksi jos sinun äiti on kotimaassa ja sinä olet Suomessa, niin sinä olet surullinen. Sinä haluat nähdä sinun äitiä ja sinä kaipaat häntä. Minä kaipaan niitä aikoja, kun ei ollut älypuhelimia. Kaipaatko sinä? Kun ei ollut niitä älypuhelimia, on ollut niitä tavallisia puhelimia. Eli kun sinä soitat jonkun kotiin, ja jos hän ei vastaa, niin se tarkoittaa, että hän ei ole kotona. Koska jos hän on kotona, niin hän vastaa. Ne oli sellaisia kotipuhelimia. Nyt jos äiti soittaa lapselle älypuhelimella ja kun se älypuhelin on koko ajan mukana, niin ajatellaan, että jos soittaa, niin kyllä heti vastaa. Ja jos äiti soittaa lapselle, lapsi ei vastaa, niin äidille tulee heti paniikki. Miksi ei vasta? Missä lapsi on? Miksi ei vastaa? Tulee paniikki. Se on ihan normaalia. Joo. No sitten on verbi kiittää. Se tarkoittaa sanoa kiitos tai olla kiitollinen. Esimerkiksi opiskelijat kiittävät opettajaa hienosta kurssista. Eli kun kurssi loppuu, niin opiskelijat sanovat opettajalle, että kiitos paljon opettaja, oli tosi kiva kurssi. Ja minä kiitän sinua avusta. Eli verbi kiittää on siis partitiiviverbi, tulee partitiivin kanssa ja sitten se myös tulee plus mistä asiasta. Eli minä kiitän, ketä, minä kiitän sinua tai opettajaa, plus mistä asiasta, hienosta kurssista tai avusta. Kiitos avusta, minä kiitän sinua avusta. Seurata. Seurata tarkoittaa siis, kun tässä kuvassa esimerkiksi on norsu emo, eli norsuäiti, ja tässä hänen poikasensa kävelevät hänen peräänsä, niin se tarkoittaa seurata. Eli vaikka koira seuraa isäntää, tai seuraatko minua somessa. Eli nyt kun some siis tarkoittaa sosiaalinen media. Se on lyhenne SOME. Sosiaalinen media, eli some, eli kaikki nämä Facebookit, Twitterit, Instagramit ynnä muut. Ja nyt kun meillä on tämä some, niin me myös seuraamme toisiaan niin, että
vaikka jos on Instagram, niin siinä vaikka klikkaat, että klik seuraa. Tai seuraa Facebookissa. Että ollaan niinku kavereita siellä somessa. Tai seuraa tätä tietä noin 500 metriä. No tämä tarkoittaa, että sinun täytyy mennä juuri tätä tietä eteenpäin. Eli menet tätä tietä, että mihin tämä tie vie sinut, niin sinä menet saman suuntaan. Ja norsunpoikaset seuraavat niiden emoaan. Eli tosiaan tässä on norsuemo. Emo tarkoittaa eläinäiti. Eli äiti on ihminen ja emo on eläinäiti. Eli tässä on norsuemo. Ja norsun poikaset, eli poikanen on eläimen lapsi. Eli niin kuin lapsi on ihminen ja suomeksi me emme puhu eläimistä, että he ovat lapsia, vaan ne ovat poikasia. Se ei myöskään tarkoita, että ne ovat poikia. Kyllä ne voivat olla niin kuin poikia ja tyttöjä, eli uroksia ja naaraita. Mutta suomalainen sana on poikanen, eli poikanen tarkoittaa eläimen lapsi. Ja nuo ovat norsun poikaset. Ja he seuraavat niiden emoa, tulevat perässä. Mihin äiti menee, lapset menevät samaan suuntaan. Hyvä. Seuraava verbi on kehua. Kehua tarkoittaa, kun sinä puhut tosi paljon hyvää ja positiivista toisesta ihmisestä. Esimerkiksi vanhemmat kehuvat kilttiä lasta. Eli jos lapsi on kiltti, vanhemmat kehuvat, tosi hyvä lapsi, tosi kiltti, tosi ystävällinen, hyvä lapsi. Minä aina kehun minun taiteilijaystävää. Minä aina sanon, että hän on tosi hyvä ja taitava, minun ystävä. Ja äiti aina kehuu minua. Mitä ikinä minä teen, minun äiti kehuu. Minun äiti aina sanoo, oi tämä tosi hyvä, sinä teet kaikki tosi hyvin. Eiköhän se ole hyvä asia, jos äiti kehuu. No kokeilla niin kuin testata, eli kokeile nyt tätä uutta puhelinta. Eli esimerkiksi jos kauppaan tulee joku uusi puhelin ja sinä haluat ensin katsoa, millainen se puhelin on, vähän kokeilla, niin sinä kokeilet sitä uutta puhelinta ja sen jälkeen sinä sitten ajattelet, että ostatko vai etkö osta. Mutta voisin kokeilla tätä uutta puhelinta. Ja miettiä on vähän niin kuin ajatella, että minä mietin ensin tätä asiaa ja sitten teen päätöksen. Eli minä en sano nyt kyllä tai ei, vaan ensin minä mietin. Minun täytyy miettiä ja ajatella tätä asiaa. Ja ajatella on myös positiiviverbi. Rakastan sinua, ajattelen sinua koko ajan. Tai jos sinä haluat ilmaista sinun mielipiteesi, niin voit sanoa, minä ajattelen, että... Ja sitten kerrot, mitä sinä ajattelet. Minä ajattelen, että suomen kieli on vaikea. No minä ajattelen, että se on alussa vaikea, mutta jos sinä harjoittelet paljon ja joka päivä ja monta vuotta, niin sitten joskus 10 vuoden päästä suomen kieli ei enää ole niin vaikea. Niin minä ajattelen. Harkita. Harkita tarkoittaa, että esimerkiksi minä harkitsen auton ostamista, eli minulla on idea, että minä voisin ostaa auton. Se on minun idea ja minä nyt ajattelen ja harkitsen
tätä asiaa. Että minä ehkä haluaisin ostaa auton. Harkitsetko sinä lainan ottamista? Niin, että ajatteletko sinä, että sinä voisit ottaa lainaa? No varoa. Autoilijan täytyy varoa jalankulkijoita, eli autoilijat ymmärtävät. Eli jos sinä ajat autoa, niin sinä tiedät, että sinun täytyy katsoa, että tuleeko jalankulkija. Jalankulkija on ihminen, joka kävelee kadulla ja täytyy varoa, täytyy katsoa, että jos he tulevat. Tai varo tätä kuumaa liettä. Jos liesi on kuuma. Hei varo tätä. Se on kuuma. Neuvoa tarkoittaa, että esimerkiksi jos turisti tulee johonkin, siis turisti matkustaa ja turisti tulee johonkin kaupunkiin, niin hän ei tiedä, missä on mitäkin, niin hän voi kysyä apua ja sitten sinä voit neuvoa turistia. Eli jos turisti kysyy, hei anteeksi, voisitko auttaa, missä on tämä museo? Niin sitten sinä neuvot häntä, sinä kerrot, että okei, missä se museo on. Eli nainen neuvoo turistia. Tai vaikka sihteeri neuvoo uutta työntekijää. Eli kun uusi työntekijä tulee työpaikalle ensimmäistä kertaa, niin sihteeri tai se voi olla joskus pomo neuvoo. Eli kertoo, mitä täällä on. Ja suunnitella. Eli suunnitella, esimerkiksi opettaja suunnittelee opetusta joka päivä pari tuntia. Se tarkoittaa, että opettaja laittaa valmiiksi tehtävät ja paperit. Opettaja etsii tehtäviä, mitä tehdään huomenna. Se on suunnittelua. Tai me suunnittelemme lomamatkaa. Eli me vaikka voimme kirjoittaa suunnitelman paperille, että mihin menemme, mihin aikaan, milloin ja mitä tehdään, milloin tulemme takaisin. Tämä kaikki on suunnittelua, että me suunnittelemme lomamatkaa. Arvostaa. Minä arvostan vanhaa kulttuuria ja perinnettä. Ja kunnioittaa. Minun mielestäni lasten täytyy kunnioittaa vanhempia ja opettajia, koska he ovat lapsia, he ovat vielä nuoria, he eivät tiedä kaikkea vielä, heidän täytyy oppia ja opiskella ja heidän täytyy kunnioittaa vanhempia ja opettajia, koska vanhemmat ja opettajat tietävät enemmän ja he opettavat lapsia. Ja minä kunnioitan kaikkia kulttuureja. Ehdottaa. Okei, minulla on ongelma. Ystävä ehdotti minulle tätä ratkaisua. Okei, eli jos sinulla on jokin ongelma ja sinä et tiedä, mitä sinä teet, ja sinä kysyt vaikka apua sinun ystävältä, ja kun sinun ystävä sanoo sinulle, että mitä sinä voisit tehdä niin, että tämä ongelma menee pois, niin se tarkoittaa, että ystävä ehdotti sinulle tätä ratkaisua. Eli ratkaisu on vastaus ongelmaan. Eli matematiikassa on aina niin kuin jokin ongelma, jokin matemaattinen ongelma. Se täytyy ratkaista. Täytyy etsiä oikea ratkaisu ja myös meidän elämässä on ongelmia ja me tarvitsemme ratkaisua. Ja joskus meidän ystävät ehdottavat meille ratkaisua, että mitä me voisimme tehdä. Epäillä. Älä epäile sinun taitoja, vaan harjoittele lisää.
Epäillä tarkoittaa, että kun sinä et ole varma, osaatko sinä vai ei. Mitä jos minä en osaa? Voi ei, minä en tiedä. No ei tarvitse. Älä epäile, vaan harjoittele vaan lisää. Jatkaa. Eli esimerkiksi tämän kurssin jälkeen minä jatkan opiskelua. Eli se tarkoittaa, kun tämä kurssi on valmis, sinä menet toiselle kurssille, eli jatkat opiskelua. Ja minä taas jatkan kirjan lukemista. Haastatella. Haastatella tarkoittaa, että kun joku kysyy kysymyksiä ja toinen vastaa ja tämä sitten kirjoitetaan tai tehdään video. Esimerkiksi toimittaja haastattelee kuuluisaa näyttelijää. Eli toimittaja se on ammatti, eli tässä niin kuin on tämä toimittaja, eli hän kysyy kysymyksiä. Ja kuuluisa näyttelijä, eli kuuluisa tarkoittaa, että niin kuin kaikki tietävät, kuka hän on. Vaikka joku Brad Pitt tai joku sellainen tosi kuuluisa näyttelijä. Ja myös poliisi haastattelee naista, eli poliisi kysyy kysymyksiä, että mitä on tapahtunut. Kyllä, kannustaa. Se tarkoittaa, että kun vaikka esimerkiksi opiskelijat ovat kurssilla ja opiskelevat ja on vaikea opiskella ja he ajattelevat, että voi ei on vaikeaa, niin opettaja sanoo, että joo, ei se mitään, kyllä sinä opit, ei se haittaa, ei stressiä, kaikki hyvin. Niin se tarkoittaa, että opettaja kannustaa opiskelijaa kurssilla. Eli kannustaa niin kuin sanoa jotakin positiivista, että jos vaikka sinulla on stressiä, niin minä sanon, ei, älä stressaa, ei mitään, kaikki hyvin, kyllä sinä onnistut. Eli minä kannustan sinua. Vanhemmat kannustavat lasta. Joo, mainostaa. Kauppa mainostaa uusia tuotteita, eli mainos on sitten, se voi olla jokin video tai joku kuva, joka sanoo, että hei katso, sinun täytyy ostaa tätä, osta tämä, osta. Eli se on mainos. Mainoksia on nyt paljon joka paikassa. Ja kaupat aina mainostavat uusia tuotteita. Palvella on sellaiset ammatit, jotka kuuluvat palvelualaan, eli esimerkiksi myyjä palvelee asiakkaita kaupassa ja tarjoilija taas palvelee asiakkaita ravintolassa. Palvella palvelee. Noudattaa. No, verbi noudattaa käytetään usein sanan sääntö kanssa, eli koulussa täytyy noudattaa sääntöjä. Eli koulun sääntö on esimerkiksi, että tule ajoissa kouluun, ilmoita opettajalle, jos olet poissa tai myöhässä. Koulussa ei saa kiusata, ei saa tupakoida tai muita sellaisia sääntöjä, mitä saa ja mitä ei saa tehdä. Niin sääntöjä täytyy noudattaa. Ja esimerkiksi autoilija noudattaa liikennesääntöjä. Eli autoilija on ihminen, joka ajaa autoa, niin hän sitten noudattaa niitä liikennesääntöjä. Eli autoilija katsoo, että milloin ja mihin hän voi ajaa. Milloin saa ajaa eteenpäin, milloin täytyy väistää, milloin ei tarvitse väistää ja sellaista.
Ja suositella. Mitä voisit suositella minulle? No, minä suosittelen sinulle lepoa. Eli jos esimerkiksi sinulla on vaikka joku pieni ongelma tai jos sinulla on joku kysymys. Ei tarvitse aina olla ongelmassa, voi olla vaikka kysymys. Niin voit kysyä, mitä voisit suositella minulle? Mitä? Tämä on partitiivi. Mitä voisit suositella? No, minä suosittelen sinulle lepoa, eli sinun täytyy kyllä nyt levätä. Tai vaikka mitä elokuvia sinä voisit suositella minulle? Tai mitä kirjoja voisit suositella minulle luettavaksi? Ja rukoilla on myös partitiiviverbi. Minä rukoilen Jumalaa, että kaikki ovat terveitä. Tämä video on nyt valmis. Tässä oli aika paljon verbejä. Nyt sinä voit opiskella ja käyttää niitä. Kiitos paljon sinulle ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!